Moi! Mun nimi on Sussu. Tervetuloa Kauneustopen-kanavalle. Mä en muista enää, miten nämä videot pitää aloittaa. Moi! Tervetuloa Kauneustopen-kanavalle. Mun nimi on Sussu. Ja tänään me testaillaan vähän kasvonaamiota. Mulla on ollut tässä nytten aika semmoinen raskaan tuntuinen viikko. Ja kuten niin kuin mun naamastakin näkee, niin olen aika uupuneen näköinen. Joten ajattelin, että mä tarviin nyt jonkun oikeesti virkistävän kasvonaamion, joka saa mut taas hehkumaan ja poistaa tämän väsymyksen. Todennäköisesti nukkuminen olisi myös erittäin hyvä vaihtoehto. Mutta jos koitetaan tätä naamiota myös siihen rinnalle ja yritetään myös nukkua seuraavana yönä. Eli musta on niin kun tuntunut nyt, mä en oo tehnyt tämän pitkän päivän jälkeen mitään mun kasvoille, nyt on niin kun ilta jo, niin mä näytän niin kuin oikeasti aika kuolleelta. Ja mun iho on ollut jotenkin semmonen harmahtava, te tiedätte mitä mä tarkoitan, semmonen kuollu ja eloton, et ei ollut semmoista hehkua niin kuin hetkeen kasvoilla. Siltä musta on tuntunut ja lähdin sitten etsimään semmoista kirkastavaa kasvonaamiota. Etsin sitten tuolta Ruohonjuuren verkkosivuilta sitten, että minkälaisia naamioita heillä siellä olisi, koska mä itse käytän siis ihan vaan vegaanista kosmetiikkaa, joka tarkoittaa sitä, että se on niin kuin eläinkokeetonta, eikä sisällä mitään eläinperäisiä ainesosia. Ja tämmöisiä naamioita ei ihan kauheasti itse asiassa ole tarjoilla, mutta nyt Ruohonjuuren valikoimiin oli tullut tämmöinen merkki kuin Evolve. Heillä oli sitten tämmöinen kirkastava kasvunaamio ja olin todella innoissa, kun huomasin tämän. Ja tämä on siis Evolve Organic Beauty, Radiant Glow Mask. Ja tosiaan tää lupaa elvyyttää ja puhdistaa ihoa tehokkaasti tehden siitä kädenkäänteessä silkkisen, täydellisen, tuntuisen ja näköisen. Ja se kuulostaa erittäin hyvältä, jos toi pitää paikkansa. Ja tän hinta oli 23,95 €. Ja se on semmoiselle ihmiselle, joka niin kun haluaa laittaa kosmetiikkaan rahaa, niin se on mun mielestä täysin ok hinta, mutta henkilölle, joka ei halua, niin se tietenkin tuntuu varmasti järjettömän kalliilta, mutta mulle se ei todellakaan tunnu kalliilta, vaan se on oikein hyvä hinta tämmöiselle 60 millille kasvonaamiota. Eli tässä sanotaan, että kookoksen kuorijauhe kuorii ihoa hellästi ja sokeriuute jättää ihon sileäksi, kosteutetuksi ja rauhoitetun tuntuiseksi. Ja kaakaovoissa on sitten antioksidantteja ja ne sitten edesauttaa tämmöisen oikean kosteustasapainon säilymisen iholla. Ja nämä Evolven tuotteet valmistetaan käsityönä ihan Englannissa ja kaikki niiden tuotteet on vegaanisia, mikä on aivan mahtavaa. Tehdäänpä hajutesti. Tuoksuu mokkapalalta. Mikähän sitten on näiden mielestä paksu kerros, koska en nyt tätä mitään aivan jäätävää sentin kerrostakaan haluaisi laittaa tänne. Tämä on tämmönen melko hankala levittää sillattiin tosi tasaisesti, sen mä huomaan. Vähän semmoinen moussemainen koostumus tässä on. En tiedä, onko tää nyt sit niinku paksukerros. Kyllä tässä kuitenkin on sitä tuotetta, että mä nyt sinänsä ymmärrän, minkä takia sitä pitäisi laittaa ihan hillitön kerros. Nyt se on täällä naamassa ja annetaan sen olla semmoinen parikymmentä minuuttia vaikutella tässä ja sen jälkeen se pistetään pois ja tämä näyttää oikein mielenkiintoiselta. Nyt naamio on pesty pois ja ensireaktio on, iho on todella pehmeä ja mun ihotyypille ei ainakaan tarvitsisi tehdä kuorintaa ennen naamiota, koska tuossa oli oikeasti niitä kuorivia rakeita, että kun sitä pesi pois, niin se teki kuorinnan samalla. Että mun iho ei kaipaisi enää kuorintaa. Et jos tommosen naamion tekisi niinku tyyliin kerran viikossa, niin siinä tulisi se kuorintakin ihan niinku samalla. Ja mun iho tuntuu tosi puhtaalta, sileältä ja pehmeältä. Kasvot näyttää semmoiselta, mä en määrittää kukaan,
kasvot näyttää tosi kirkastuneelta kyllä mun mielestä. Eli mun mielestä tämä tekee, mitä se lupaa. Ja mä sanon sen, että silloin jos mun kasvot olisi tosi kuivat, niin mä en käyttäisi tätä. Tämä on kuitenkin vähän semmoinen puhdistava ja vähän niin kuin sitä kautta vähän kuivattava. Ei todellakaan silleen kuin jotkut savinaamiot, mutta jos mun kasvot olisi tosi ärkäkässä kuivassa kunnossa, niin mä en käyttäisi sitä, koska silloin mun kasvot ei kestä minkäännäköistä kuorintaa. Eli jos sun kasvot on silleen, että ne on oikeasti niin kuin kuivat ja punaiset ja halkeilee, niin en laittaisi sitä kyllä kasvoille, koska tää niin kuin on semmoinen tosi elvyttävä ja niin kuin just kirkastava ja tälleen, niin silloin se ei ole hyvä, että silloin pitää käyttää jotain kosteuttavia, rauhoittavia naamioita. Mutta niin kuin just tämmöiseen tilanteeseen, kun mun kasvot, niin kuin, niiden kosteutasapaino on hyvä ja mä haluan semmoista kirkastusta, niin silloin tää on todella hyvä. Ja oikeesti mun kasvot tuntuu tosi ihanalta ja sileeltä, että kyllä tykkäsin tosta todella paljon, teki mun mielestä tehtävänsä ja toi on riittoisa, eli tosta todellakin ne riittää vielä todella moneen käyttökertaan, mikä on aina hyvä juttu. Ja antaisin tälle arvosanaksi vaikka 4,5/5. Et ei ihan niinku täydellinen, mutta mä en tiedä mitä tavallaan siitä puuttuisi, että se olisi täydellinen. Et ei sinänsä ole mitään huonoa sanottavaa, mutta joo. Mitä mieltä te olette? Näyttävätkö mun kasvot nytten kirkastuneilta? Mun mielestä ne näyttää vähän kirkastuneilta. Ja otan ihan mielelläni ton mun niin kuin ihonhoitorutiiniin käyttöön ton naamion. Ja joo, mulla on ollut tähän niin kuin mennessä tosi pitkään käytössä ihan kosteuttava naamio vaan. Niin on tosi kiva saada jotain vaihtelua, että välillä sitten saa jotain muuta kuin sitä kosteutusta sinne kasvoille. Koska sitä mä kyllä teen todella paljon. Tungeen sitä kosteutusta mun kanssa. Joo, tällaista videota tällä kertaa. Mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin muista painaa peukkaa ylös tälle videolle. Ja muista tilata Kauneustuben kanava. Ja jos sä haluat nähdä niin kun mun videoita lisää, niin mä laitan myös linkin mun kanavaan tonne alas, että voit sitten käydä kurkkaamassa myös mun kanavan. Ja vaikka tilatakin sen, jos kiinnostaa. Ja ei mulla mitään muuta, me nähdään joko mun kanavalla tai sitten Kauneustuben videolla, minkä mä sitten tänne joskus teen taas muutaman kuukauden päästä. Toivottelen teille oikein mukavaa päivän jatkoa sinne ja joo, ei muuta kuin kiitos, että katsoit videon. Moikka!